Kanadan välistä kamppailua, jota pelattu tällä hetkellä 6,5 minuuttia. Pelinumerot ovat kutkuttavasti tasan 1-1. Valitettavasti tuo päivän ensimmäinen ottelu Tsekkoslovakian ja Ruotsin välillä oli niin ylipitkä, että se sekoitti tämän illan TV-ohjelmistoa. Ja näin emme päässeet heti tämän ottelun alkuvaiheisiin mukaan. Yritämme sitten ottelun erien välisellä tauolla saada näytetyksi teille nämä jo tässä ottelussa syntyneet maalit. Papit. Kanada pelaa tänään punaisissa paidoissa. Valkopaitainen joukkue on siis Neuvostoliitto. Neuvostoliitto aloitti ottelun selvällä hallinnalla, mutta aivan viime hetkellä on sitten Kanada sopivasti piristynyt niin, että saattaa hyvinkin olla, että näemme tässä värikästä kiekkoilua. Ja siinä tulee Neuvostoliitolle maan ensimmäinen rangaistus tässä kamppailussa. Babinov rangaistusaitioon, kun erää on pelattu 7 minuuttia 9 sekuntia. Babinovin rangaistuksen syynä korkea maila. Tätä ennen täällä on ollut yksi rangaistus, sen kärsi Kanadan Mike Routser kiinni pitämisestä, ja tuo hänen rangaistuksensa alkoi, kun peli oli pelattu 4 minuuttia 8 sekuntia. Tuo aika on sikäli merkityksellinen, että tasan 2 minuuttia myöhemmin, eli ajassa 6.08, Kanadan Denis Maruk iski joukkueensa pelatessa viimeistä sekuntia vajaalukuisena tasoituksen Neuvostoliiton maaliin. Eli numeroitti 1-1. Ja nyt sitten ylivoimalla Okrodzic, Kanadan joukkueen toistaiseksi paras pistemies tässä turnauksessa, lisää pistetiliään ja vie Kanadan 2-1 johtoon, kun Babinov ehti olla ainoastaan 15 sekuntia tuolla rangaistusaitiossa. Näin Kanada on syttynyt hienosti taistelemaan ylivoimaista ennakkosuosikkia Neuvostoliittoa vastaan. Larry Robinson pelaa tänään jälleen Kanadan puolustajakolossi, ja hän tuossa antaa tähän maaliin johtavan syötön. Aivan toiselta näytti ottelun alku, sillä peli oli pelattu ainoastaan 55 sekuntia, kun Fetisovin löysäkko laukaus läheltä siniviivaa upposi Kanadan maalivahdin Phil Myren selän taakse. Se oli pitkälle maalivahdin maali, ja näytti siltä, että Neuvostoliitto ottaisi pelin ohjat kokonaan haltuunsa. Mutta Kanada nyt siis numerollisesti niskan päällä. Lafleur. Puolustaja Ramit. Laukaus ohi Tretjakin maalin. Ennen näitä kahta maaliin mennyttä laukaustakin Tretjakilla oli torjuttavanaan erittäin paha kiekko 2 kertaa, ja nyt jatkoa seuraa tuosta. Ei aivan mene Tretjakin taakse. Morris Lukovic oli tämä numero 12, joka ampui ensin varsin terhakkaasti ja sitten ärhäkkäänä syöpsyi kiekon perään niin, että Vladislav Tretjak, joka 3 päivän päästä täyttää 29 vuotta, saa tosiaan vedyä parhaimpaansa. Hän ei varmasti ollut täysin varautunut ottelun alussa ensimmäisessä erässä tällaiseen kanadalaispyöritykseen. Kanada ei siis suosiolla usko vielä siihen, että se tässä mitalisarjassa jätettäisiin 4. niin kuin tämän hetken tilanne näyttää. Neuvostoliittohan johtaa puhtaalla pelillä 6 pisteellä, kun se on pelannut 3 ottelua. Sen maalit olivat ennen tätä kamppailua 20 tehtyä, 6 päästettyä. Toisena Ruotsi, joka tänään voitti Tsekkoslovakian 4-2. 4 ottelusta sillä 2 voittoa, 1 tasapeli, 1 tappio. Maalit 11-10, pisteitä 5. Kolmantena Tsekkoslovakia 4 ottelua, joista 2 tappiota, 1 voitto ja 1 tasapeli. Maalit 15-19 ja pisteitä 3. Tuo tilanne on paittio. Ennen tätä peliä oli mitalisarjaan laskettavassa taulukossa Kanadan tilillä siis ainoastaan 3 tappiota. Maalit 7-18, eikä niitä pisteitä siis yhtään. Kanadahan hävisi ensimmäisessä ottelussa Neuvostoliitolle 2-8. Tuo peli kuului myös alkusarjaan ja se pelattiin Tukholmassa. Tsekkoslovakialle Kanada kärsi 4-7 tappion ja sitten Ruotsille tuli häviö 1-3.
Petisov, Neuvostoliiton ainoa maalintekijä toistaiseksi tässä ottelussa. Vieraili äsken vaarallisesti Kanadan maalilla, mutta näin Neuvostoliiton painostus päättyy. Kasatonov hakee omasta päädystä. Neuvostoliitto on voitokkaan Kanada-ottelun lisäksi mitalisarjan kamppailut pelannut täällä tätä ennen seuraavasti. Ruotsin joukkue voitti 4-1 ja toissa iltana Tsekkoslovakian 8-3. Ja joukkue on ollut varsin vakuuttava, miten käy nyt sitten Kanadan kanssa. Sen me tässä seuraavan 2 tunnin aikana näemme. Aivan siniviivalta tuli maalivahdin kannalta paha laukaus. Ampujana oli Vladimir Golikov. Molemmat joukkueet vaihtavat Neuvostoliitolta jälleen nyt sen 4. hyökkäyskolmikko. Siinä keskushyökkääjänä numero 22 selässään Viktor Sluktov. Oikeassa laidassa 26 Aleksander Skvortsov. Ja sitten vasemmassa laidassa pelaa nyt Andrei Homutovin paikalla numero 11. Vanha tekijä Juri Lebedev, joka hänkin näin pääsee kisakamppailuihin mukaan. Hän ei tässä loppusarjassa ole aiemmin pelannut. Neuvostoliiton puolustajaparina 14 Vilja Ledinov ja 5 Vasili Pervuuhin. Ja katsotaan Kanadankin kokoonpanoa. 19 vasen laita on Ryan Walter, sitten 21 maalintekijä Denis Maruk, 11 on Mike Gardner ja Kanadan puolustuksessa 3 Bob Ramit ja 22 Montreal Canadiensin Larry Robinson. Ramit, Vilja Ledinov, Lebedev, puolustaja Ramit. Koko Neuvostoliiton hyökkääjistä oli aivan tuolla ylhäällä häiritsemässä Kanadan hyökkäykseen lähtöä. Pervuukin. Sergei Makarov saa takaisin Lebedeviltä. Ja sitten oli siellä oma mies Denis Maruk harhauttaa maalivahti Mairen. Nyt Maruk kuitenkin jo viemässä kiekkoa Neuvostoliiton alueelle. Löysän kohotuksen Sretjak pudottaa. Lebedev. Makarov. Ja paitsiossa Sluktov. Ja sitten molemmat joukkueet vaihtavat. Toisen maalin tehnyt hyökkääjä kolmikko Kanadan joukkueesta jäälle 15 on John Odrodnik, 20 Kila Fleur, joka taas tässä ottelussa ainakin on aloittanut keskushyökkääjän paikalla. Oikeassa laidassa pelaa numero 27 Mike Foligno. Puolustuksessa ovat 5 Rick Green ja 7 Willy Huber. Green. Neuvostoliiton puolustajat 4 Babinov, 6 Vasiljev. Keskushyökkääjänä Petrov, hänen laukauksensa laidoissa Vladimir Krutov ja numero 9 ja 24 Sergei Makarov. Petrov. Green katkaisee Ogrodnik. Vasiljev. Willy Huber. Täytyy muistaa, että ensimmäisessäkin Neuvostoliiton ja Kanadan välisessä ottelussa Kanada pystyi alussa pitämään peliä hyvin tasaisena, mutta sitten kun Neuvostoliitto lisäsi luisteluvauhtia ja Kanadan joukkueen fyysinen kunto alkoi pettää, silloin myös syntyi sitten maaleja Neuvostoliitolle. Mutta jännittävää kamppailuahan me luonnollisesti toivomme ja toivomme, että Kanada jaksaisi säilyttää tämän hyvän otteensa. Kapustiin. Sepele sitten Kapustiin. Kasatonovin laukaus. Maier torjui eteen. Rogers, kiekko edelleen Kanadan alueella. Lukovic. Ja sitten Rogers. Mutta Kasatonov oli edessä. Shalimov. Neuvostoliiton ketjunut 8 Kapustiin, 23 Sepelev, 19 Shalimov. Puolustajat 2 Petisov
ja 7 Kasatonov. Routser. Ja sitten puolustaja Babbitt, mutta syöttolaita hyökkääjälle epäonnistuu. Babbitt. Salimov. Ja Salimovin laukauksen edessä oli siinä ensin puolustaja Barry Long, joka nyt hieman kovinkin ottein häätää siellä Kapustiinia pois oman maalivahdin läheltä. Ottelun tuomarina muuten on Ruotsin Dag Olsson ja myös linjatuomaristo on kisojen järjestäjämaassa Ruotsista. 2 rangaistusta on Olsson siis toistaiseksi joutunut antamaan. 1 kummallekin joukkueelle. Kanadan joukkueesta rangaistuksen kärsi Mike Routser ja Neuvostoliiton joukkueesta Babinov. Molempien rangaistusten aikana syntyi myös maali. Robinson. Tambellini, pienikokoinen Kanadan keskusyökkääjä. Maltsev. Vilja Ledinov, Neuvostoliiton keskusyökkääjänä on nyt Vladimir Kolikov, laitahyökkääjät oikealla Alexander Maltsev, numero 10, vasemmalla numero 15 Nikolai Dostetski, puolustajat 5 Pervuchin ja 14 Vilja Ledinov. Dostetski. Ja aivan yksin Phil Myren maalille, rystypuolen ohjaus sitten Kanadan maalin ohi. Mair. Vilja Ledinov. Skvortsov. Sluktov. Hyvin pystyy Kanada rikkomaan Neuvostoliiton yhteispelin toistaiseksi. Heillä on aivan tuollainen vanhan ajan linjapuolustus tuossa siniviivan tuntumassa. Ja sitä on Neuvostoliiton vaikea ollut läpäistä. Denis Maruk. Ja kääntölaukaus, kiekon ottaa Pervuchin. Mutta ylhäällä kiinni Walter. Skvortsov, vaarallinen syöttö hieman oman maalin eteen. Sluktov pääsee kuitenkin ylös. Lebedev, jonka taklaa Vinny Schubert. Maruk, aina vaarallinen, ketterä, vahva keskusyökkääjä. Gardner hukkaa kiekon. Siellä keskusyökkääjä Maruk haki hyvin maalin edestä paikkaa. Rick Green. Schubert. Polinjov. Opsodnik. Ja Skvortsov vaadisti sen verran, että kanadalaisen laukaukseen ei tullut tarkkuutta tarpeeksi. Yleisö osoittaa nyt Kanadan esitykselle suosiotaan, eikä syyttä. Edellisen kerranhan Neuvostoliitto ja Kanada kohtasivat vuosi sitten Lake Placidissa, jossa ne olivat samassa alkulohkossa. Neuvostoliitto voitti tuolloin numeroin 6-4. Kanadan joukkueessa nyt ei ole montaakaan pelaajaa, jotka noissa olympialaisissa olivat mukana. Neuvostoliiton pelaavassa miehistössä on 15 Lake Placidin joukkueen jäsentä. Babbitt. Lafleur. Miljoonamiehen syöttö. Ei kuitenkaan mene omalle pelaajalle. Kapustiin. Ja siellä heilui Barry Long hieman kuin viikattamies. 2-0 vastaan tilanne Kanadalla, jossa Foligno sitten epäonnistuu, ei pysty yllättämään Retiakia. Aivan yhtäkkiä havautui Kanadalle tuollainen 2 miehen ylivoimahyökkäys. Foligno ei siinä kuitenkaan hallinnut kiekkoa, hänen tekniikkansa ei riittänyt. Petrovin hyvä laukaus ja Mairen torjunta. Kanadalla joka tapauksessa oli erinomainen tilaisuus mennä ottelussa jo yllättävään 2 maalin johtoon. Yllättävähän on tämä 1 maalin johto numeroin 2-1. Robinson.
Ja kiekon ottaa Shepelev, mutta vastassa vielä kanadalaispuolustaja. Sitten Kasatonov. Kapustin. Hyvin jatkamassa Salimov. Ja tilanteen pelastaa kanadalaisittain Nukovic. Salimov. Kasatonov. Hyvä avaustyöttö Kapustinille. Ja tämän hyvä laukaus. Ja kanadalaismaila osuu neuvostoliittolaisen niskaan. Tämä Coulson näyttää, että tulossa on Vaattera-Lehtiselle joukkueelle, Kanadan joukkueelle rangaistus. Tapaus oli aivan selvä, vaikka yleisö hieman viheltää. 18 minuuttia ja 1 sekunti ottelua pelattu, kun Pat Putet luistelee rangaistusaitioon. Korkea maila tuon rangaistuksen syynä. Ja niin saattaa olla, että tässä sitten Neuvostoliitto myös rankaisee. Ylivoimapelissään hän joukkue on ollut erittäin tehokas. Tambellini ja Vladimir Kolikov aloittamassa. Kolikovin hyökkäyskolmikolla Neuvostoliitto yrittää nyt ylivoimamaalia. 15 Drostidetski, 25 Kolikov, 10 Maltsev, 5 Pervukhin, 14 Bilja Ledinov. Kanadalaisista jäällä Lanny McDonald, 9, 14 Tambellini, 7 Juber ja 5 Green. Bilja Ledinovin laukaus, sitten Maltsev. Bilja Ledinov, taas Maltsev. Taas Maltsevin syöttö. Saa itselleen takaisin. Kolikov oli siellä Kanadan 4 keskellä. Ja näin kuluu aikaa. 1.20. Kanadalaisrangaistusta jäljellä Maltsev. Sergei Makarov on myös tullut Neuvostoliiton ylivoimapeliin mukaan. Samoin Petrov. Kiekko Pervukhinilla. Petrov. Ensimmäisen erän viimeinen peliminuutti alkaa. Petrovin tulinen laukaus. Silmaer tekee pelikatkon. – 48 sekuntia tätä erää jäljellä. Siinä Pat Putet, Hartford Whalersin pelaaja, ikää 29 vuotta. Ja hänellä siis rangaistusaikaa 1049 sekuntia, mikä näkyy myös kuvaruudun vasemmassa alareunassa. Kanada hieman viivyttelee vaihdossa. Petrov, neuvostoliittolaisaloittaja, häntä vastassa Tambellini, joka aloituksen voittaa. Sitten Barry Long, mutta ei saa kiekkoa pois omalta alueeltaan. Lanny McDonald. Ja sinne kiekko Neuvostoliiton päätyä kohti. Tretiak pysäyttää sitten Fetisov. Petrov. Lanny McDonald katkaisee oman maalin edessä. Ja näin näyttäisi siltä, että Kanada selviytyy tuosta Pat Putetin rangaistusajasta. 10 sekuntia sitä jäljellä, eipä enempää ole jäljellä tätä erääkään. Ja näin päättyy ottelun ensimmäinen erä. Ensimmäinen erä, joka oli erittäin värikäs ja mielenkiintoinen. Kiitos Kanadan hyvän, vahvan esityksen. Ensimmäinen erähän... Lähinnä sitten meillä on paremmat mahdollisuudet, niin kuin lähinnä sitten Tsekkoslovakia ja Ruotsin kanssa. Että tietysti jonkinnäköinen etu, mutta se on vaikea sanoa sitten, että kuinka suuri se etu on. Jatkamme vielä Kalevi Nummisen kanssa, mutta siinä näette ottelumaalit. Siinä se Fetisovin kaukolaukaus, jota ette tuossa suorassa lähetyksessä nähneet. Kiekko ponnahti sinne maalivahti
Phil Mairen taakse melkoisen helpolla tavalla ja noin meni Neuvostoliitto ottelun ensimmäisen minuutin aikana sitten jo johtoon ja siinä tuo puolustajan veto vielä kerran. Laukauksesta nyt on kyllä sanottava, että olihan se melkoisen tarkka, mutta niin kuin Kallukin tuossa totesi, joka tapauksessa helppo maali. Siinä taisi kiekko hieman muuttaa suuntaansa omasta puolustajastakin. Sitten hyökkäämässä Krut Salimov. Ja näin Denis Maruk pääsee iskemään ja Kanada on tasoittanut 1-1 pelatessaan vielä 4 pelaajalla samaan aikaan kuin maali syntyi. Oli sieltä Mike Rogers pääsemässä juuri rangaistusaitiosta pois. Tuossa vaiheessa oli ottelun ensimmäistä erää pelattu 6 minuuttia 8 sekuntia ja siinä vielä kerran Denis Marukin kova ja tarkka veto. Ja alhaalla aika kertoo Rogersin rangaistusajasta. 0-1 sinne jäi vielä taululle. Ja sitten Kanada tekemässä jo johtomaalia. Maalintekijä on 15, John Odrodnik. Kova lyöntilaukaus ja sinne vasemman suojuksen taakse Ladislav Petjakin verkkoon. Ajassa 7.24. Kanada tehnyt taululle yllätysnumerot 2-1, joista aivan muutaman hetken kuluttua jatketaan. Tämä näistä maaleista, vaikka vielä tuota viimeistä siinä näette hidastettuna. Kohta odotamme sitten jo joukkueita jäälle, mutta en aivan vielä laske Kalevi Nummista täältä pois. Liikkuu tietoja täyteenhän tämä Skandinaavin halli varmasti ei koko näiden maailmanmestaruuskilpailujen aikana tule. Ja seuraavalla tauolla onkin tarkoitus puhua hieman siitä, millä tavalla maailmanmestaruuskilpailuja jääkiekkoilussa voitaisiin sitten uudistaa ja minkälaisia esityksiä tarkalleen Suomi on tässä asiassa tehnyt. Mutta nyt tähän jännityskamppailuun Fetisov. Tuolta siniviivalta hän siis jo 1 maalin tässä ottelussa on tehnyt. Sitten Sergei Makarov, Krutov, Kasatonov. Putet selvittää neuvostoliittolaispainostuksen. Kiekko Neuvostoliiton puolustuspäässä. Green. Paitsio ja siitä pelikatko. Suomen joukkueen pelaajat ovat muuten parhaillaan saunomassa. He eivät ole tätä ottelua seuraamassa. Toivottavasti pojilla Suomen konsulaatista on niin hyvät löylyt, jotta huomenna sitten peli kulkisi vetreästi. Robinson. Babinov. Neuvostoliitolla jäällä Sepelevin ketju. 23 keskushyökkääjä Sepelev, vasen laita 8 Kapustin, oikea laita 19 Salimov, puolustajat ovat 4 Babinov ja 6 Vasiljev. Pitkä ja aloitus Neuvostoliiton puolustusalueelle. Siinä Kanadan joukkueen valmentaja Don Terry, joka Kanadan ottelussa Ruotsia vastaan toissapäivänä taisi käyttää ennätysmäärän kokoonpanoja tuolla jäällä. Toistaiseksi Don Terry on pysynyt siinä kokoonpanossa, jonka Kanada puoli tuntia ennen ottelun alkua järjestäjille tänne ilmoitti. Ja Kanadan ketju siinä, Gardnerin tolppalaukaus. Kanadan ketju 11 Gardner, 21 Maruk, 19 Wolter, puolustuksessa 3 Rämit ja 22 Robinson, joka ei edellistä ottelua pelannut. Gardner, jolta kiekon otti Sepelev. Sitten Babinovin harhasyöttö, Wolter, Maruk. Salimov. Robinson ylhäällä vastassa, puolustaja kolossi vasempaan laitaan, siellä on Wolter.
Dennis Maruk. Polter. Sepelev, mutta harhasyöttö Robinson. Ja siinä oli Tretiakilla tiukat paikat. Erittäin hienosti Kanada on aloittanut tämän ottelun toisenkin erän. Kunto ei ainakaan vielä ole pettänyt. Walter. Vasiljev Babinov, Neuvostoliiton puolustaja pari, on tämän vaihdon aikana ollut kyllä melkoisessa pyörityksessä, kun tuo Marukin ketju on tulittanut kohti täydellä vauhdilla. Maruk, hieno syöttö Dodikille, joka on tullut jäälle. Ja kiekko ei mene. Lähellä se oli. Aivan näytti siltä, kuin kiekko olisi tuosta vierinyt Tretiakin jo tyhjäksi jättämään neuvostoliittolaismaaliin. Lafleur. Ja kyllä hän hyvin vaikeasta tilanteesta ampuu. Kanada jatkaa maalin edessä taisteluaan, voimakasta kamppailuaan. Papit, puolustaja Papit, Tretiakin käsivarren kautta. Kiekko sitten ohi maalin. Polignos. Ja näin vaihteeksi Neuvostoliitto ylös. Rotsetski antoi Maltseville. Rotsetski. Mielenkiintoa hänen sarjataulukkoon tulisi melkoinen annos lisää, jos Kanada jaksaisi loppuun asti. Nyt tulee rangaistus. Se tulee Neuvostoliiton joukkueelle, kun toista erää on pelattu 3 minuuttia 37 sekuntia. Eipäs tulekaan Neuvostoliiton joukkueelle, niin kuin päättelin tuolla Maltsevin tulistumisesta. Siellä tulistuu Barry Long, jolle olisi voinut antaa vaikka käyttäytymisrangaistuksen siitä, että hän mielenosoituksellisesti paiskaisi tuona rangaistusaition oven kiinni. Ja siinä tuo hiuksia pystyyn nostattanut tilanne, jossa neuvostoliittolaispuolustaja Babinov aivan maaliviivalta ehtii pelastamaan kiekon, kun se on jo menossa Tretiakin tyhjäksi jättämään Neuvostoliiton maaliin. Neuvostoliitto pääsee nyt sitten ylivoimapeliin. Ja tämähän on Kanadan kannalta varsin tukala tilanne. Kanadan alivoimapeliä pelaavat puolustaja Green, sitten toinen puolustaja Huber. Ketjumiehistä siellä ovat Tampellini ja Putet. Neuvostoliitolla Vladimir Petrovin viisikko ja tuollaisen hidastetun maalin Petrovin syötössä tekee Krutov. Kanadalaiset olivat jostain syystä jättäneet Krutovin täysin ilman vartiointia siihen oman neljönsä keskelle. Olivat aivan kuin unessa ja näin peli on tasan. Maalintekijä siis Krutov. Katsokaa kuinka hän on aivan vapaana neljön keskellä. Bill Maher lähtee aavistuksen liian aikaisin ulos tuolta maalistaan. Ja aivan tuollainen löysä juuri liikkuva kiekko menee sinne Bill Maherin taakse. Krutovin mailasta se lähtee. Maalin syntyaika 3 minuuttia 54 sekuntia. Ottelun toista erää Slutov. Ja nyt Maher vangitsee tilanteen. Neuvostoliitto siis rankaisi äsken pelatessaan ylivoimalla. Näin Kanadan joukkue on taas täysilukuinen. Huber. Fetisov. Jonka kookas Huber taklaa sinne päätyyn. Kanadan joukkue on muuten, kun katsotaan näitä tilastotietoja keskimitaltaan, hieman Neuvostoliiton joukkuetta pitempi. Kanadan joukkueen keskipituudeksi on ilmoitettu 182,6 senttimetriä. Neuvostoliitolla vastaavat luvut 184, siis 180,4. Painoa on sitten neuvostoliittolaisilla keskimäärin 84 kiloa 100 grammaa, Kanadan 85 kiloa ja 800 grammaa. Vastaan nämä luvut omalta osaltaan molemmista joukkueista kertovat sen, mihin suuntaan jääkiekkoilu on tällä tasolla mennyt.
Mutta taitopelaajia toki heitä vielä tarvitaan. Gardner, jonka taito ei tuossa tilanteessa aivan riittänyt. Mike Gardner on tässä ottelussa ollut epäonnen soturi. 1 tolppalaukaus jo hänen tilillään. Rämit. Sitten tulee Neuvostoliitto. Sergei Makarov. Krutov. Ja Makarov vaikeasta asennosta ohjaus. Robinson. Petrov. Rämit. Pitkä aloitus Kanadan puolustusalueelle. Toista erää pelattu tällä hetkellä 5 minuuttia 18 sekuntia. Lähikuvassa Viktor Sluktov, pelin numerot tasan 2-2. Viktor Sluktovhan oli jonkin aikaa Neuvostoliiton joukkueen kapteenikin. Ei kuitenkaan näissä kisoissa ole päässyt kovin paljon esille. Pelaa nelosketjun keskushyökkääjänä. Salimov. Sepelev. Tambellini. Kanadan hyökkääjät jäällä 28 Butetse, 14 Tambellini, 9 Lanny McDonald, puolustuksessa 2 Long ja 24 Babbitt. Ja hyvin sujuu tällä viisikolla vaarallinen vierailu, puolustajan vierailu Neuvostoliiton maalilla. Siinä oli äsken Babbitt. Sitten töitä Barry Longilla, Salimov, Babbitt. Ja kiekko katsomon puolelle, ei nyt aivan katsomoon saakka, joka tapauksessa pois kentältä, ja sehän riittää pelikatkoon. Neuvostoliitolta jäälle Vladimir Kolikovin ketju, 25 Kolikov, 10 Maltsev, 15 Brodstetski, puolustuksessa Petisov ja Kasatonov, ja sinne menee. Vladimir Kolikov vie Neuvostoliiton tässä ottelussa toisen kerran johtoon. Neuvostoliitto menee siis johtoon toisen kerran. Numerot nyt Neuvostoliitolle 2-3. Ja niin kuin hän yllätyksen maku alkaa tästä ottelusta olla pois. Toivottavasti, ei kuitenkaan vielä, toivottavasti Kanada ei tuosta maalista lannistu. Alexander Maltsev maalin syöttäjänä, niin kuin usein aiemminkin. Vladimir Kolikoville. Hänen maalinsa oli 4. näissä kisoissa. Kolikovilla nyt tehopisteitä yhteensä 7. Alexander Maltsevilla on tuon äskeisen syötön jälkeen niitä 8, 4 maalia, 4 maalisyöttöä. Vladimir Kolikovilla maaleja 4, maalisyöttöjä 3. He ovat olleet Neuvostoliiton tehomiehiä yhdessä Nikolai Brodstetkin kanssa, jolla tehopisteitä on samoin kuin Maltsevilla 8. Pistepörssiähän täällä yllättäen johtaa sellainen kaveri kuin Meitinger Saksan liittotasavallasta, jolla tehopisteitä 14 ja 5 pisteen johto seuraaviin. Robinson oman maalin takana. Ja hukkaa tämä kokenut Montreal Canadiensin puolustaja kiekon. Vaaratilannetta siitä ei Kanadalle kuitenkaan tullut. Robinson, joka kiertää Skvortsov. Kääntösäde on tuolla kuuluisalla puolustajalla melkoisen suuri, vaikka pelisilmää sitten onkin. Lafleur. Bill Maher pelaa siellä kuin kenttäpelaaja, melkein kuin hyökkääjä ikään, ja selvittää tuon tilanteen. Lebedevin harha syöttö ja siitä kanadalaisisku, mutta ei aivan maaliin saakka. Siinä pääsi erittäin hyvään laukaisutilanteeseen kanadalaisjoukkueesta Lucien de Blois.
Mair jälleen kerran kaukana maaliltaan. Sitten Rämit. Routser. Deplois. Ja Neuvostoliiton maali näin pois paikaltaan. Tilanteen toteaa kanadalaisista Morris Lukovic. Ja tässä tuo tilanne vielä kerran. Näin Lukovic ja neuvostoliittolaispuolustajat tulevat päin Vladislav Svetjakia ja siinä sitten maali heilahtaa. Sergei Makarov. Petrov, Labit. Petrov. Babinov. Krutov, Makarov. Ja mailavirtuosi Makarovin hienot kuviot ja sitten jääpallon lyönnillä Petrov sivaltaa kiekon Kanadan maaliin. Ottelun toista erää pelattu 9 minuuttia 7 sekuntia. Siinä Makarovin, joka on todellinen taiteilijaluonne kiekkoilijana. Hienot kuviot ja sen jälkeen tuo Petrovin hisku, joka johtaa kiekon Kanadan maaliin. Ja näin numerot jo normaalin tuntuiset 4-2 Neuvostoliitolle. Toista erää pelattu siis 9:07. Sergei Makarov teki tuossa henkilökohtaisesti 4. maalinsa näissä kisoissa. Lisäksi hänen tilillään 3 maalisyöttöä. Hän on myös Neuvostoliiton tehokkaimpia pelaajia. Kapustin vastassa Billy Huber ja tämä järkälemainen puolustaja ei antanut siinä senttiäkään periksi. Näin Kanadan maali tällä kerralla varjeltui. Vilja Letinov. Kun puoliväli siis ottelussa alkoi lähestyä, Neuvostoliitto karkasi 2 maalin johtoon. Ja näinhän tapahtui myöskin maiden edellisessä yhteenotossa. Ja sitten tulee rangaistus. Erää pelattu 9:53. Rangaistuja penkille nyt Neuvostoliiton pelaaja. Hän on Pervuhkin. Vasili Pervuhkin on 25-vuotias Moskovan Dynamon pelaaja. Nyt 4. maailmanmestaruuskilpailuissaan. Puolustaja paikaltaan tehnyt tässä turnauksessa 1 maalin ja antanut 3 maalisyöttöä. Ja kiinni pitämisestään tuo rangaistus tulee ja siinä myös tilanteen näitte. Neuvostoliitolla alivoimapelissä Maltsev ja Kolikov. Hyökkääjistä sitten Kasatonov ja Vetisov puolustajista. Kanadalla erikoistilanteesta tällä kerralla myös puolustaja jäällä. Nyt eivät kaikki ole hyökkääjiä. Niin kuin esimerkiksi Kanadan edellisen ottelun ylivoimatilanteessa oli asianlaita. Bob Ramit on tuo puolustaja. Muut 4 kenttäpelaajaa ovat hyökkääjiä. Siellä ovat Ogrodnik, Lafleur, Tambellini ja Poligno. Kun John Terriltä Kanadan Ruotsi-ottelun jälkeen katsotaan Lafleur'n tilanne tai kiekon ylöstuonti. Ei tuossa vielä mitään tilannetta ole. Maltseville ja sen sijaan voi tilanne tulla. Mukana on Vladimir Kolikov. Ja Maltsev harhauttelee ja antaa keskialueelle, rauhoittaa näin peliä. Niin kuin Don Ferriltä tuosta tulee paitsio. Ei tule, koska neuvostoliittolainen ei kiekkoa ottanut. Kanadan valmentajalta kysyttiin, miksi hän sekoittelee näitä kokoonpanoja näin paljon. Vastaisi tämä itsetietoinen herra siihen,
että minulla on jokaisessa tilanteessa paras mahdollinen miehistö jäällä. Lafleur. Kaksi kanadalaista siinä törmäsi yhteen. Tuo Don Serin paras mahdollinen miehistö, jossa nyt äsken oli jäällä, ei kovin hyvä ollut, sillä ylivoimapelillä Kanada ei kyllä saanut mitään aikaan. Ja jos Kanada jatkaa tätä ylivoimaa loppuun saakka tällä tavalla, Vasuli Pervuchin voi kyllä kaikessa rauhassa istua rangaistuksensa loppuun saakka. Ja siinä Kanadan päävalmentaja Don Seri. Nyt Kanadalla jo 2 puolustajaa jäällä. Siellä ovat 22 Robinson ja Wayne Babbitt hyökkäjistä ratkaisua koittamassa. Ryan Walter 19, Mike Gardner 11 ja Denis Maruk 21. Lebedev ja Sluktov pelailevat Neuvostoliiton joukkueessa alivoimatilanteita, ovat nyt jäällä yhdessä Vasiljevin ja Babinovin 2 puolustajan kanssa. Sitten pääsee myös Pervuchin jo kentälle. Neuvostoliitto täysilukuinen, mutta samassa soi herotuomarin pilli. Toista erää pelattu 11:56. Ja rangaistus tulee tälläkin kerralla Neuvostoliiton pelaajalle. Ja hän on tuttu mies TV-katsojille 10 vuoden ajalta, Valeri Vasiljev. 2 minuuttia koukkaamisesta. 4 minuuttia saa nyt Kanada sitten pelata ylivoimapeliä, jollei tee tämän 2-minuuttisen aikana maalia, niin kuin tietysti pyrkimys on. Ja näin alkoi sitten Vasiljevin rangaistusaika. Gardner. Pervuchinin mailla melko korkealla, sitten Gardner. Robinson. Pervuchin katkaisee. Häntä vastaan siellä kamppaili Kanadan Walter. 1:32 Vasiljevin rangaistusaikaa jäljellä. Kanadalaisaloittajana Neuvostoliiton puolustusalueella Denis Maruk. Häntä vastassa oli Vladimir Petrov. Kiekko Kanadalla. Robinson, Maruk. Lafleur maalintekijä paikalla. Ampuu päin Tretjakin luistinta. Vaikka kyllähän tuossa oli myös Tretjakin torjunta. Ja sitten Lafleur ja Robinson kikkailivat liikaa keskialueella. Neuvostoliitto sai kiekon. Jatkossa tulee taas rangaistus estämisestä, näyttää ruotsalaistuomari Hulsson. 12:51. Toista erää pelattu. Ja Kanadan kookas puolustaja Larry Robinson nyt rangaistusaitioon. Ja näin kuivuu sitten kokoon Kanadan ylivoimapeli. Vasiljevin rangaistusaikaa jäljellä 1:05. Ja siinä Larry Robinson, Montreal Canadiensin 29-vuotias puolustaja, jolla kokoa riittää 190 senttiä, miehellä mittaa kiloja 95. Petisov. McDonald. Kasatonov, Kapustin. Hieman Phil Mair, Kapustinin laukauksessa äsken haparoi. Salimov. Kasatonov. McDonald. Green lähettää matkaan Lukovitsin. Petisov ottaa helposti kiekon pois.
Kasatonov. Harha syöttö, Lukovic. Hyvä laukaus, Petjakin torjunta, Kasatonov. Salimov. Neuvostoliiton joukkue on jo täysilukuinen. Tuosta tulee paitsio, 45 sekuntia on rangaistusaikaa vielä jäljellä. Sen sijaan Kanadan Larry Robinsonilla. Tambellini ja Vladimir Golikov ovat aloittajat. Vasiljev. Ja neuvostoliittolaispuolustuksen oikosulku. Ja siitä harhasyöttö suoraan Tambellinille, joka pääsi vapaasti laukaisemaan. Pian tullaan myös kentän toiseen päähän. Neuvostoliitolla siis vielä ylivoimapelitilanne. Babinov. Vasiljevin laukaus. Golikov. Vasiljev. Ja hiuksen hienosti kiekko ohi Kanadan maaliin. Nyt on Kanada täysilukuinen, Larry Robinson jäällä ja heti kiekko on kiinni. Kuten Tambellini. Malte. Maltevilla kiekko edelleen ja sitten se Vasiljevilta karkaa keskialueen puolelle Mike Routser. Yllättävän paljon Neuvostoliitonkin joukkueelle tulee nyt tuolla puolustuspäässä virheitä. Selviä harhasyöttöjä. Ja sinnehän kiekko sitten näiden päätteeksi menee. Kanadalaiset kiittävät, kaventavat 4-3 ja pelin tunnelma varmasti nousee. 15:37 pelattu. Kanada on kaventanut 3-4. Maalintekijä Larry Robinson. Ja syöttäjää ei tuohon Larry Robinsonin maaliin ole. Tästä tilanne vielä kerran. Näin Petjak torjuu ensin vasemmalle, sieltä oikealta tulee sitten Larry Robinson. Katsotaan toisesta kulmasta. Lukovic oli ensin laukaisijana, maalivahdin torjunnan. Sitten Larry Robinson napauttaa kiekon perille. Ja näin ottelussa olemme taas varsin mielenkiintoisessa vaiheessa. Kanada on pelannut innokkaasti ja yritteliäästi. Ja tulosta on myös tullut. Näin on nähty, että Neuvostoliiton joukkuekin on haavoittuvainen. Sluktov. Pitkästä aikaa Sluktovin hyökkäyskolmikko jäällä Neuvostoliitolle 11 Lebedev, 22 Sluktov, 26 Vortsov. Vortsovilla kiekko. Hän on Neuvostoliiton pienimpiä pelaajia, mutta ei suinkaan hitaimpia. Kaatui sinne pyydessä Greenin kanssa. Lebedev. Green, Kanadan isokokoinen puolustaja, Rogers. Kovin pieniä puolustajia Kanadalla ei olekaan. Lukovic. Pervuksin. Ja näin kiittää Vladimir Krutov. Vajaat 3 minuuttia, enää toista erää jäljellä. Maali jommalle kummalle olisi psykologisesti, voisi olla hyvin tärkeä tässä vaiheessa. Kanadahan jos tekisi maalin, se saisi pelin tasoihin. Ja Kanadalle tulevat nämä suosion osoitukset.
Fetisov. Petrov. Sitten Sergei Makarov. Hyvä jättö Krutoville. Laukausta vaille jäi tuo Neuvostoliiton yhdistelmä. Kasatonov. Lafleur. Robinson. Rämis, harha syöttö. Lafleur, Kolinjov. 2-2 vastaan tilanne ja sieltä välistä menee Ofrodik, joka on vaarallinen maalintekijä. Setjak kuitenkin venyi pelastukseen. Makarov. Pitkä aloitus Neuvostoliiton puolustusalueelle. Kanadan hyvä taistelu jatkuu 18-16 pelattu ottelun toista erää. Numerot Neuvostoliitolle niukasti 4-3. Siinä Larry Robinson, Kanadan kolmannen maalin tekijä. Aloitukseen Tambellini ja Sepele. Salimov. Paistio. Ja lähikuvassa Vladimir Petrov. 10. maailmanmestaruuskilpailuissaan 4 kertaa. Vladimir Petrov on uransa aikana valittu maailmanmestaruuskilpailujen tähtiviisikkoon. Eräs kaikkien aikojen jääkiekkoilija. Babbitt. Tambellini. Lanny McDonald. Erittäin nopeasti pystyi mursuviiksinen Lanny McDonald tuosta tilanteesta ampumaan. Hyvin reagoi sitten myös Vladislav Setjak. Lanny McDonald on eräs Kanadan joukkueen tunnetuimpia pelaajia. Hän ja tästä joukkueesta Guy Lafleur sekä Larry Robinson edustivat Kanadaa toistaiseksi ainoassa Canada Cupissa vuonna 1976. Ja Lanny McDonald sai silloin kunnian antaa maaliin johtaneen syötön Daryl Sittlerille. Siihen maaliin, joka sitten ratkaisi Cupin voiton lopullisesti Kanadalle toisella jatkoajalla ottelussa Tsekkoslovakiaa vastaan. Verhoeven tulossa on rangaistus Kanadalle. Näin Neuvostoliitto voi ottaa maalivahdin pois. Nyt sitten Kanada ottaa kiekon ja rangaistus poikittaisesta mailasta pannaan täytäntöön, kun toista erää on pelattu jo 19 minuuttia, 6 sekuntia. Billy Huber, Kanadan puolustaja, rangaistusaitioon. Ja eipä tuosta paljon selvempää tilannetta voi olla. Billy Huber väkivaltaisesti mailla edessä. Menee sinä päin neuvostoliittolaista. Tässä tämä Detroitin 196-senttinen puolustaja Hujoppi. Verhoeven. Golikov. Malte. Verhoeven, Lesinov, Malte, Makarov. Ja siellä on Kanadan maali siirtynyt pois paikaltaan, siitä pelikatko, kun tätä erää on jäljellä ainoastaan 27 sekuntia. Neuvostoliitto pyrittämässä nyt 8. ylivoimamaaliaan.
näissä maailmanmestaruuskilpailuissa. Penhosen onnistumisprosentti ylivoimatilanteissa on ollut 31, siis noin joka kolmannella kerralla maali on ylivoimapelissä tullut. Vajaana pelatessaan Kanada, kun täällä on näitä prosentteja laskettu, on joutunut päästämään 6 maalia. Se tietää vajaapelin aikana sitä, että 27% on vastustaja onnistunut. No, tämä on tällaista tilastoleikkiä, josta tietysti jotain voidaan päätelläkin. Nyt päättyy sitten ottelun toinen erä. Ja toisen erän jälkeen pelinumerot siinä: Kanada 3, Neuvostoliitto 4. Ja tästä toisen erän aluksi pidämme muutaman minuutin tauon ja antaa maalin eteen Krutofille, ja siinä tuo Krutofin maali, jossa tämä mailataituri sai aivan rauhassa seistä Kanadan puolustusneliön keskellä ja sivaltaa sitten kavennuksen Neuvostoliitolle 2-3 numerot tuossa vaiheessa. Johtoon luonnollisesti meni tuossa Neuvostoliitto numerot tuon Krutofin maalin jälkeen. Neuvostoliiton hyväksi 3-2. Ja siinä maali vielä kertaalleen. 2-2 oli tilanne tuossa vaiheessa. Maalin syntyaika 3.54. Toista erää. Ja näin tulee sitten paikalle Vladimir Kolikov, joka syötön oli tilanteeseen saanut Alexander Maltsevilta. Neuvostoliitto meni 3-2 johtoon, kun erää oli pelattu 6 minuuttia 14 sekuntia. Maalikin siirtyi pois paikaltaan, mutta sehän ei mitään haitannut. Aivan selvä maali kysymyksessä, ja siinä sen tekijä Vladimir Kolikov. Vladimir Kolikoville tämä hänen maalinsa oli 4. näissä maailmanmestaruuskilpailuissa. Sitten Sergei Makarovin harhautukset. Ja Petrov jääpalomaisella lyönnillä osuu kiekkoon. Petrov on tehnyt Neuvostoliiton 4. maalin. Ottelua pelattu tuolloin 29-07 ja Neuvostoliitto johti numeroin 4-2. Ja vielä ottelun toisen erän maaleista puuttuu 1. Tästä kuitenkin vielä tuo Petrovin maali. Kertaalleen ilmasta sivaltaa kokenut Vladimir Petrov, moninkertainen maailmanmestaruuskilpailujen tähtiviisikon mies. Ja Sergei Makarov harhauttaa hienosti. Ja sitten on Kanada hakemassa viimatusti tasoitusta. Kanadahan ei 2 maalin tappioasemassakaan toisessa erässä hetkeksikään lannistunut, on taistellut koko ottelun erittäin hyvin. Lukovic laukaisee, siitä torjuu ensin Tretjak, mutta torjuu eteensä. Paikallaan puolustaja kolossi Larry Robinson, ja hän sivaltaa kiekon Tretjakin taakse. Numerot 3-4. Ja tämä Robinsonin maali tuli, kun ottelu oli pelattu 35-57. Ja näistä numeroistahan sitten lähdemme hetken kuluttua jatkamaan ottelun 3. erää. Kalevi Kummolalle, jääkiekon SM-liigan toimitusjohtajalle, vielä kysymys näistä uusista sarjajärjestelyistä. Kaikki jääkiekon ystävät varmasti toivovat, että jotain piristystä tähän järjestelmään tulisi. Minkälaisia vaikeuksia nyt sitten Suomessa tämä yhtäkkinen muutos esimerkiksi Tampereen ja Helsingin pelien jakamisen osalta aiheuttaisi? Itse pelien jakamisen osalta ei tule vaikeuksia. Tampereen ottelut nousisivat 2 ja Helsinki pysyisi samana, jos tämä todennäköisin vaihtoehto toteutuu. Ainoa vaikeus on ehkä tiedotusvälineillä, kun tässä ehdotuksessamme pelattaisiin sekä Tampereella että Helsingissä samana päivänä 2 ottelua molemmilla paikkakunnilla, ja aina välipäivä olisi yhtä aikaa.
Tämä on nähdäkseni ainoa vaikeus tässä. Pysyisikö tuo kilpailujen turnauksen pituus täysin saman? Kyllä, päivämäärät tulevat säilymään aivan entisellään, mitä alun perin olemme jo yleisölle ilmoittaneet. Kiitoksia Kalervo Kummola ja toivomme, että tämä Suomen esitys menee sitten huomenna lopullisesti läpi. Toivotaan. Ja me lähdemme seuraamaan ottelun kolmatta ratkaisevaa erää näistä jännittävistä numeroista, kun Neuvostoliitto johtaa vain yhdellä maalilla. 4-3. Kanadan maalissa Phil Myron tänään taistellut koko ottelun hyvin, vaikka ensimmäinen maali voidaankin osittain laskea hänen tililleen. Fetisovin laukaus, joka tuli 55 sekunnin pelin jälkeen aivan ottelun alussa. Sehän oli melkoisen helpon näköinen lipsahdus, millä tavalla se meni tuonne Mairin taakse, mutta kokonaisuutena Kanadan maalivahti voi kyllä olla päiväänsä tyytyväinen. Näin tulee sieltä sitten jo jäälle Neuvostoliitonkin joukkue Viktor Sluktov. Toiseksi viimeisenä miehenä sitten Babinov ja Vladimir Petrov. Ja näin alkavat kaikki miehet olla jäällä. Siellä on ollut jo tovin aikaa ottelun erotuomari kolmikko, joka kokonaisuudessaan on Ruotsista. Dag Olsson päätuomarina, linjatuomarien nimet ovat sitten herrat Viking ja Wallström. Neuvostoliittohan on maailmanmestaruuskilpailuja hallinnut hieman yksitoikkoisellakin ylivoimalla aina siitä saakka, kun joukkue tuli mukaan vuonna 1954. Kolmannen erän joutuu Kanada aloittamaan vajaa lukuisena Willy Huberilla. Toista minuuttia rangaistusaikaa jäljellä. Niin 1954 hän Vlastimir Publikin johdolla, Bobrovin johdolla Neuvostoliitto tuli nimenomaan Ruotsin maailmanmestaruuskilpailuihin ja otti heti silloin voiton. Sen jälkeen maailmanmestaruus on tullut Neuvostoliitolle 16 kertaa. Kanadalla MM-voittoja on 19, mutta viimeisinkin niistä jo vuodelta 1961. Aikanaanhan Kanada jäi maailmanmestaruuskilpailuista pitkäksi aikaa kokonaan pois, koska ammattilaisia ei saanut kisoissa käyttää ja parhaita miehiään hän Kanada ei oman sarjasysteeminsä vuoksi vieläkään maailmanmestaruuskilpailuihin tuo. Mutta tämähän on sitten maan oma päänsärky. Fetisov, siniviiva laukaus, jonka Pilmair torjuu. Huberin rangaistusta vielä jäljellä 42 sekuntia. Uudelleenhan Kanada tuli maailmanmestaruuskilpailuihin mukaan Wienin kisoihin 1977, jäätyään pois vuonna 1969. Ja tuon uudelleen tulemisensa aikana se on saanut yhden mitalin. 1978 joukko oli Prahassa 3. tälle sijalle. Sillä olisi teoriassa juuri mahdollisuudet vieläkin, mutta se vaatisi nyt ensimmäiseksi Neuvostoliiton voittamista. Fetisov, jolta Putet ottaa kiekon pois hyökkäyspäässään ja järjestää sinne sitten katkon. Näin Kanada saa aloituksen Neuvostoliiton puolustusalueelle, kun joukkue vielä 14 sekunnin ajan joutuu pelaamaan vajaalla miehistöllä. Willy Huberin rangaistusaika on siis päättymässä. Ja koska tuossa tuon pelikatkon aiheutti kanadalaispelaaja, hyökkääjä pelaaja, otetaankin tuo aloitus Neuvostoliiton puolustusalueelta keskikentän puolelle. Tuomaristo tässä luonnollisesti aivan oikeassa. Babinov. Kapustin. Ja Kanada täysilukuinen. 1:13 pelattu viimeistä erää. Neuvostoliitolla edelleen yhden maalin johto 2 erän värikkäiden tapahtumien jälkeen.
Neuvostoliitto vaihtoi kentälle Kolikovin kolmikko hyökkäykseen. 10 Maltsev, 25 Kolikov, 15 Trotsetski, puolustuksessa 5 Pervuchin ja 14 Biljaletdinov. Maltsev, Trotsetski. 2 kanadalaispuolustajan Greenin ja Huberin välistä. Sitten Biljaletdinoville tulee virhe tuossa hyökkäyspään siniviivellä. Denis Maruk pääsi vapaasti nousemaan ylös. Biljaletdinov paiskasi siinä hieman laukauksellaan äskeistä virhettään. Maruk. Maltsev. Rick Green. Biljaletdinov. Trotsetski. Ja katkaisijana Green. Myös venäjänkieliset kannustushuudot kaikuvat täällä Skandinavium-hallussa. Ja siinä kautuu Huberin mailaan. Lebedev tilanne on kuitenkin ainoastaan paitsio, mistään kampituksesta ei nyt ollut kyse. Rick Green. Ja siinä Kanadan numero 1 on varamaalivahti John Garrett. Kasatonov. Lafleur. Polinjov. Vortsov. Kiertää Longin. Puolustajan melkoisen helposti. Polinjov. Kasatonov. Ogrodnik. Long. Kasatonov ja Lafleur. Kasatonov koski tuohon kiekkoon puolustajana Bensin, ja koska syöttö oli lähtenyt keskiviivan takaa, se oli pitkä, ja näin aloitus Kanadan puolustusalueelle. Vasemmalla Vladimir Jursinov, oikealla Viktor Tihonov. Neuvostoliiton valmentaja kaksikko. Mike Rogers oli liian hätäinen aloittaja, hänen tilalleen tuli Lukovic. Petrovin laukauspäin maalivahti avoimesta tilanteesta. Deblois. Ja hyvin jatkamassa Lukovic. Petrov. Makarov. Babinov ja Robinsonin mailasta kiekko päätyi katsomoon. Vaihtelevaa peliä, tilanteita kentän molemmissa päissä. Tambellini voitti Kanadalle aloituksen. Sepelev. Green. Kutet. Sepelev. Pervuchin. Biljaletdinov. Salimov. Huber. Ei ole Kanadan puolustus tässä ottelussa helposti Neuvostoliiton havattavissa. Kapustiin. Tällaisiin yksin kuljetuksiin joutuu turvautumaan Neuvostoliittokin. Laddie McDonald. Ja sitten Salimov.
lyö kiekon pois kentältä. Ja näin toimittaja antaa uuden kiekon peliin. Linjatuomari Viking sen sieltä nappaa ja näin päästään aloitukseen Neuvostoliiton puolustusalueelle. Long, kiekko pysyy Neuvostoliiton alueella. Barry Long laukaisee pyörivästä kiekosta. Tulossa on rangaistus Kanadan joukkueelle. Neuvostoliiton joukkueelle sieltä Mairhehti jo hetkeksi maalistaan pois. 4 minuuttia 53 sekuntia. Tätä erää, viimeistä erää pelattu. Ja Kasatonov saa kiinni pitämisestä 2 minuutin rangaistuksen. Number 7 USSR, Kasatonov, shooting penalty for holding, time 4:53. Aleksei Kasatonov, rangaistu pelaaja, on tehnyt näissä maailmanmestaruuskilpailuissa 2 maalia, antanut 1 maalisyötön ja istuu nyt sitten rangaistusaitiossa. Ylivoimapelissä katsotaan Kanadan kokoonpano: 11 Gardner, 21 Maruk, 19 Bolter, tämä hyökkäyskolmikko, joka on pelannut yhdessä koko ajan. Toisen puolustajan paikalla on Kila Fleur, joukkueen nimikuuluin pelaaja, joka kuitenkaan ei ihmeitä täällä ole esittänyt. Ja sitten toisena puolustajana omalla paikallaan Larry Robinson. Ja siinä parikin pahan näköistä kaatumista. Alexander Maltsev taisi loukata itsensä. 32-vuotias Moskovan Dynamon pelaaja, jolla toissapäivänä oli syntymäpäivä. Alexander Maltsev on 4 kertaa valittu tähtiviisikkoon maailmanmestaruuskilpailuissa. Ja lähellä tuota paikkaa hän saattaa olla näissäkin kisoissa. Joka tapauksessa Maltsev siis vaihtoaition puolelle. Alivoimapelissä nyt Neuvostoliitolla Petrov, Biljaletinov, Fetisov ja Makarov. Lafleur, Robinson, McDonald, Maruk, Robinson ja väliin saa mailansa Biljaletinov, joka hieman kyllä tuossa peloo mielestäni Marukia. Siitä olisi myös voinut antaa rangaistuksen. Robinson, Lafleur. Ilmeeltään hän ottelu on ollut siisti ja toivottavasti sellaisena pysyy loppuun saakka. Kovaa on toki tässäkin pelissä pelattu. Bill Mair taas kerran halusi sieltä lähteä vähintäänkin oikeaksi puolustajaksi. Joka tapauksessa antoi hyvin kiekon kenttäpelaajille. Näiden vika oli sitten se, että tuosta ei Neuvostoliiton alueelle päästy. Biljaletinov, Petrov. Kasatonovin rangaistusaika on hiljalleen kulumassa umpeen. 17 sekuntia sitä on jäljellä. Neuvostoliitto vaihtaa miehitystä, samoin Kanada. Kanadalla nyt jäällä hyökkääjistö 12 Lukovic, 17 Rogers, 23 Deblois. Puolustajat 3 Ramits ja 24 Babbitt. Kapustin ja Sluktov ovat Neuvostoliiton hyökkäjät, Vasiljev ja Babinov puolustajat. Nyt on jäällä myöskin Kasatonov. Lukovic. Babbitt, jota vastassa oli Sluktov. Sitten Ramits.
Vasiljev. Slukov. Kapustin. Hyvä jättö Skvortsoville ja paikalla on Kapustin, joka kuitenkin ohjaa kiekon ohi Kanadan maalin. Pitkästä aikaa kuitenkin tuollainen todellinen yhdistelmähyökkäys. Deplois, mutta kiekko ei lähde pois Kanadan alueelta. Green sen sieltä sitten saa keskialueen puolelle. Vasiljev. Kanadalla linjapuolustus. Vorsov ajaa siihen ja menettää kiekon. Ja siellä oli hieman poikittaista mailaakin kanadalaispuolustajan otteessa. Vasiljevin laukaus. Jollakin tavalla väsyneiltä vaikuttavat nyt molemmat joukkueet. Näinköhän on niin, että Neuvostoliittoonkin saattaa tuo väsymys jossain vaiheessa iskeä. Kanadalaiset ovat taistelleet sillä tavalla, että ovat myös valkopaitaisen Neuvostoliiton joukkueen pystyneet osittain uuvuttamaan. Tambellini. Oudrodnik. Ja tämän hyvä laukaus Folignon syötön jälkeen. Robinson. Huber. Oudrodnik. Maltsev. Rotstetski. Vilja-Ledinov. Ylhäällä häiritsee Foligno kanadalaisista. Sinne tulee myös Maruk. Neuvostoliitto pääsee kuitenkin omalta alueeltaan ylös. Kasatonov, Petrov. Maruk. Ja 2-1 vastaan hyökkäys. Kanada tekee tasoituksen. Hieno 2-1 vastaan tilanne maalintekijänä Mike Gardner. Tilanne tasan 4-4, kun viimeistä erää on pelattu 9 minuuttia 49 sekuntia. Ja tämä Kanadan hyökkäys, jossa syöttäjänä Denis Maruk, maalintekijänä Mike Gardner, kelpaa kyllä katsoa uudestaan. Ja siitä Petjakin vapaan käden yli menee tuo Gardnerin laukaus. Ja näin Kanada on tehnyt 4. maalinsa 2-1 vastaan tilanteessa. Siellä ei Neuvostoliiton toisen puolustajan Aleksei Kasatonovin heittäytynemenkään enää asiaa auta. Siellä on runsas 10 minuuttia otteluaikaa jäljellä ja olemme mahdollisimman jännittävässä tilanteessa ottelussa Kanada-Neuvostoliitto. Go Canada, go, go Canada, go. Huudot kaikuvat Scandinavium-hallissa. Ja kukapa nyt sitten tietää, mitä Kanada todella pystyy tässä tekemään. Yllätyksiähän näissä maailmanmestaruuskilpailuissa ilman muuta suolaksi tarvittaisiin. Robinson, siinä oli neuvostoliittolaispuolustus aivan paniikissa. Antoi pahan harhasyötön, josta Robinson sai kiekon, ei pystynyt maalia tekemään ja sitten tulee rangaistuksen muodossa takaisku kanadalaisille. Jäänpinnassa neuvostoliittolaispelaaja ja Maruk menossa rangaistusaitioon. Tilanteessa näyttää Vasiljev loukkaantuneen. Koukkaamisesta tulee Denis Marukille rangaistus. Ja siinä tuo koukkaus kyllä selvästi näkyy. Denis Marukin protestointi on aivan aiheetonta, niin kuin nämä protestit yleensä ovat. Denis Maruk on tässä turnauksessa ollut eräs Kanadan joukkueen tehopelaajia. Tässäkin ottelussa
Hän on kunnostautunut maalintekijänä. Tasoitti pelin ensimmäisessä erässä 1-1. Koko turnauksessa hänellä on tilillään 4 maalia ja 2 maalisyöttöä. Neuvostoliiton joukkueen kapteeni Valeri Vladimir Petrov vaati erotuomari Ulssonilta 5 minuutin rangaistusta, koska Vasiljev tuossa tilanteessa loukkaantui. Ja niin ihmeellistä kuin se onkin, näissä kilpailuissa ei ole annettu kuin yksi ainoa 5-minuuttinen, jonka alkusarjan ottelussa sai Suomen Kari Jalonen. Näin siitä huolimatta, että näitä loukkaantumisia on mailan käytön seurauksena tapahtunut vaikka kuinka paljon, ja sääntöpykälä selvästi sanoo, että mikäli vastapuoli vahingoittuu, seuraa iso rangaistus, eli 5 minuutin rangaistus. Fetisov, Makarov, Kasatonov. Viimeinen silaus tuosta Neuvostoliiton ylivoimapelistä kuitenkin vielä puuttui. Entä nyt? Petrov ja vapaana Makarov. Petrov yritti ehkä suotta tuossa itse ratkaisua ja näin Kanadan maali parjeltui. Makarov, Fetisov, Krutov, Kasatonov. Ja Kanada selvittää tilanteen. 40 sekuntia kanadalaisrangaistusta jäljellä. Petrov, Makarov. Kasatonov. Sitten mailataituri Makarov. Fetisov. Pilmair Kanadan maalissa kovilla. Ja jälleen on siellä erotuomarin käsi pystyssä. Tulossa on toinen rangaistus Kanadan joukkueelle tässä alivoimatilanteessa, samalla kun Marukin rangaistusaika kuluu umpeen. Neuvostoliitto pelaa 6 kenttäpelaajalla. Ratkaisun hetki voi olla lähellä. Aivan loistavasti ottaa Pilmair kiinni tuon Fetisovin siniviivavedon. Ja samalla kun Denis Maruk pääsee taas jäälle, joutuu sinne sitten toinen kanadalaispelaaja. 12:20 pelattu ottelun viimeistä erää. Ja rangaistus tulee väkivaltaisuudesta Kanadan Greenille, joka siellä maalin edessä väärin ottein piti neuvostoliittolaispelaajaa hyökkääjää Kanadan puolustusneliön keskellä. Siinä Rick Green, Washington Capitals-joukkueen pelaaja, pituutta 191 senttiä. Aivan pieniä miehiä Kanada ei ole puolustukseen kelpuuttanut. Ja 1-2 minuuttisen Kanada juuri pystyy selvittämään ilman takaiskua alivoimalla pelatessaan. Miten käy nyt sitten seuraavan Neuvostoliiton ylivoima 2 minuuttisen aikana. Kolikov, Maltsev, Dostetski, Pervukin ja Pilja Ledinov pelaavat Neuvostoliitosta ylivoimapeliä. Ja siinä oli jo ratkaisu lähellä. Maltsev. Kanadalaisista jäällä Tambellini, Putet, Huber ja Robinson. Ja nyt on jäällä sellainen tilanne, että siellä on linjatuomari loukkaantunut. Katsotaan, pystyykö hän jatkamaan peliä. Tälli on tullut käteen. Kyllä hän luistelee tuonne Neuvostoliiton vaihtoaition luokse Neuvostoliiton lääkäriltä apua saamaan. Ja Neuvostoliiton huoltaja ojentaa hänelle jääpussin. Hieman epäselvä tilanne siellä
tuosta aloituksesta tuohon käteen. Maila suoraan Vikingin käteen osui. Ja näin Jan Viking loukkaantuu tällä hetkellä jäällä. Tuska on kova, se on aivan selvä tuollaisesta tällistä. Hieman epäselvä tilanne nyt jäällä, kun kuva edelleen näyttää tätä loukkaantumistilannetta. Jan Viking pitelee jään puolella jääpussia kädessään. Neuvostoliiton vaihtoaition portti on auki ja näin peli ei pääse jatkumaan. Ja nyt kyllä Viking näyttää tässä, että ei tästä mitään taida tulla. Ja siinä on Hunto Viitalakin sitten kansainvälisestä herrotuomarikomissiosta paikalla. Lähikuvassa nyt Neuvostoliiton varustepäällikkö Anatoli Seklin myös tilannetta tarkkailemassa. Ja tällainen ylimääräinen viivytys peliin. Toivottavasti Jan Vikingille ei tuossa nyt ole mitään järivakavaa sattunut niin, että tuo puudutus veisi kivun pois ja hän pystyisi selvittämään tämän urakkansa loppuun saakka. Ja näin tilanteesta selvitään. Tuomaristo ennallaan. Pelaajat myös jatkoleikkiin valmiina. Malte. Juber, kiekko Neuvostoliiton päätyyn. Kanada tappaa nyt sekunteja. 1,5 minuuttia on vielä Rick Greenillä rangaistusaikaa jäljellä. Vilja Ledinov. Vladimir Golikov. Rostetski. Ja sitten Robinson hoitaa taas tilanteen sillä tavalla, että kiekko tulee Kanadan alueelta pois. 50 sekuntia Greenillä rangaistusaikaa. Petrov. Malte. Kiekko Kanadan maaliverkon ulkopuolella ja sen jälkeen sitten sen sulki sinne mailansa ja maalin väliin Phil Mair ja siinä Rick Green. 13.40, niin kuin kuvaruutukin teille kertoo. Ottelun viimeistä erää pelattu, pelaamatta siis vielä 6 minuuttia 20 sekuntia. Petrov, Neuvostoliiton joukkueen aloittaja. Ja siihen tulee sitten myös kanadalainen, hän on Tampellini. Ja aivan samanlainen tilanne kuin äsken. Hieman näytti siltä, kuin olisi katsottu tuossa tilanteessa nauhaa edellisestä tapahtumasta. Petrov ja Tampellini ja sitten taas aloittamaan vastakkain. Tampellinihan on erittäin hyvä aloittaja, niin kuin useat kanadalaiset. Niin on myös Petrov ja hän tällä kerralla voittaa. Kasatonovin laukaus, Fetisov. Petrov. Korkea maila Kasatonovilla ja siitä pelikatko. Ja koska Neuvostoliiton joukkue pelasi ylivoimalla ja tuo korkea maila tuli tuolla Kanadan alueella, niin tästä ylivoimasta johtuen korkean mailan jälkeen sitten aloitus Neuvostoliiton puolustusalueelle. 21 sekuntia enää Greenillä rangaistusaikaa jäljellä ja näinköhän Kanada tässäkin tilanteessa selviää. Long. Ja hänen melko hyvä laukauksensa Kasatonov. Petrov. Putet katkaisee kiekko kuitenkin edelleen kanadalaisalueella. Krutov.
jota taklaa Long. Ja sitten Kanada täysilukuinen Green jäällä. Ja saman tien jään pinnassa. Fetisov. Foligno katkaisee, Putet katkaisee keskialueella, laukaisee ja hetken aikaa on niin, että Petjak ei varmasti tiennyt tuossa tilanteessa, minne hän kiekon pudotti. Vladislav Petjak on Neuvostoliiton maalissa joutunut tänään kerta kaikkiaan koville. Kanada on tässä ottelussa laukonut. Toisessa erässä Kanada laukaisi 24 kertaa Neuvostoliiton 15 vastaan. Ensimmäisessä erässä Neuvostoliitto voitti laukaukset 27-21. Varsin hanakasti on tässä ottelussa ammuttu. Vasiljev, Skvortsov, Rick Green. O'Drodnik. Foligno pienestä kulmasta. Skvortsov. Vastassaan Green. Lafleur. Harhasyöttö Sluktoville. Maalin edessä ei kapustiin saanut kiekkoa. O'Drodnik. Vaarallinen maalintekijä, hyvä syöttö. Ja siellä venytti hienosti Mike Foligno. Rämit, tällainen pitäisi aina ottelun lopun olla. Maalitilanteita molemmilla, tasaväkistä kamppailua ja tasapelinumerot taululla. Pienestä kulmasta yritti ratkaisua Dostetski, joka aivan ei ole näissä mitalisarjan otteluissa päässyt sellaiseen vireeseen kuin missä hän oli alkusarjan kamppailussa hieman helpompia vastustajia vastaan. Kaksi sekuntia vaille 4 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Kanada on ottamassa Neuvostoliitolta ainakin pistettä. Tässä vaiheessa näyttää siltä. Erittäin hyvin Kanada on rikkonut tuon Neuvostoliiton pelin. Miestä on pidetty tarkasti, vaikka Kanadan joukkue ei paljon liiku. Luistelussaan se häviää Neuvostoliitolle, mutta oikeat lääkkeet on nyt kuitenkin löytynyt siihen, että Neuvostoliiton peli on saatu hyydytetyksi. Ja vaarallisesti kuoletti mailallaan kiekko alas. Rämit aivan oman maalivahdin edessä. Oma maali olisi tuosta voinut olla seurauksena. Tuota kiekonottoa maalivahti Bill Maher ei varmasti lämmöllä muistele. Ja sitten Kanada vaihtaa. Jälleen Mike Rothersin keskushyökkäjänä johtama hyökkäyskolmikko. Laitahyökkäjät ovat 23 Deplois ja 12 Lukovic. Tämän syöttö puolustaja Huberille, mutta vasemmassa laidassa ei kanadalaista heti löydy. Lukovic. Huber. Neljän miehen ruuhka, josta saattaa kyteä tappelun siemen. Sinne kuitenkin sitten linjatuomari väliin. Vladimir Kolikov, numero 25. Neuvostoliiton joukkueen tehopelaajia. 4 maalia, 3 maalisyöttöä. Kolme minuuttia ja 2 sekuntia. Ainoastaan peliaikaa jäljellä. Kasatonov.
Rämit. Deplois. Lukovic. Routser. Makarov. Lukovic. Petrov. Sitten Krutov. Fetisov. Krutov. Ja vielä varjeltuu Kanadan maali. Runsas 2 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Nyt alkaa ottelun viimeinen 2 minuuttia. Fetisov. Mair. Phil Mair, joka ilman muuta on ollut eräs Kanadan hyviä pelaajia tänään. Tambellini. Hyvähän on ollut koko Kanadan joukkue. Se on esittänyt parempaa peliä kuin yhdessäkään aikaisemmassa ottelussaan. Kapustin. Skvortsov. Pervuchin. Vasiljev. Kapustin. Vastassa Long. Mair torjuu. Long ja nyt alkaa ottelun viimeinen peliminuutti. Walter. Maruk. Ja hyvin keskelle Walterille, joka hukkaa tilanteen. Green. Ja vielä menee kanadalainen perään. Carter. Walter. Mutta tätä vastassa vahva Sluktov. Puoli minuuttia otteluaikaa jäljellä. Carter yrittää loppuun saakka. Walter Sluktov taistelussa. 22 sekuntia. Ja sitten näemme, mikä on lopputulos. Ottelun maalintekijät nopeasti. Fetisov ensin 0-1 ja sitten Maruk 1-1. Hokrondik Robinsonin syötöstä 2-1 Kanadalle ja tämä oli ensimmäisen erän tulos. Toisessa erässä Krutov Petrovin syötöstä 3-3. Kolikov Maltsevin syötöstä 2-3. Petrov Makarovin syötöstä 2-4 ja Robinson 3-4 ja sitten tässä kolmannessa erässä Carterin tasoitus 4-4. Näissä numeroissa ollaan, viimeisiä sekunteja pelataan. Robinson. Vielä Kanadalla olisi tilaisuus, jos kiekko nyt pysyisi Neuvostoliiton alueella. Kolikov, Maltsev. Lisämaaleja ei kyllä enää nähdä. Neuvostoliiton ja Kanadan välinen hyvä mitallisarjan ottelu päättyy tasapeliin 4-4 jännittävien vaiheiden jälkeen. Huomennahan pelaa sitten taas Suomi ja Suomen ottelusta Saksan liittotasavaltaa vastaan. Meillä on lähetys TV-ohjelma 1:00 illan viimeisenä ohjelmana. Tervetuloa silloinkin mukaan. Nyt me sanomme täältä Göteborgin Skandinavium-hallista jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailuista. Oikein hyvää yötä teille kaikille ja kiitoksia seurasta.